No tervehdys, sehän on suur leuka ja kyllä se vaan on sikaritestin aika ja paikka. Lähdetään käymään vähän Nicaraguan puolella Estelessä ja testataan Alec Bradley Black Market Toro. Ja tää on hemmetin nätin näköinen pölli. Siinä on aika suurehko tuo vyö, mutta riipastaan se pois ja sisältähän paljastui vielä paljon nätimmän näköinen pölli. Siis tosi tämmönen siisti, tanakka, kiiltävä. Tää on vähän harmi, kun tässä on tämmönen pieni vyö lisäksi, mutta aika tiukasti liimattu. Miehän mielellään haluaisin sen pitää ja näinhän se lähtikin. Niin kyllä mä tykkään, että sikarissa on vyö sen aikaa, kun se siinä vaan viihtyy, kun sitä poltellaan. Tää on Tallinnasta ostettu 7,50 hintaa. Saksassa tää on tällä hetkellä sigavöydy 8 €, eli Tallinnassa on vähän halvempi. Tässä on mielenkiintoinen makujen ilotulitus luvassa, koska tästä löytyy Nicaragua, Ecuadoria, Sumatraa, Hondurasta ja Panamaa vielä siihen päälle. Ja ei muuta kuin sikari kohta huulee hulmuamaan, kun meidän vaan riipasen tähän jonkunnäköisen pienen reijän tähän lakkiin. Se nimittäin helpottaa aika paljon tätä sikarin polttelua. Ja totta kai Alec Bradley, niin se on vanha kunnon laatumerkki, niin odotukset on sikäli korkealla. Ja Toro, en Toro kuin punkkia ja sitten Robusto on polttanut tästä Black Market Sairasta ja sitten myös Filthy Hooligania, niin ei ole huonoja kokemuksia, ei. Vahva sikari on odotettavissa. Tuoksu on aika pehmosen kahvinen, mutta siellä on säväys jotain vahvaa maanläheisyyttä. Veto on hyvä ja sikarin rakenne on tosi kova. Suht kimmosa, mutta jämäkkä. Kylmässä maussa on muuten todella imelä kahvi. Sitten ei muuta kuin sikari palamaan, niin pääsee maistamaan. Alkumaku on myöskin imellä. Tässä on jotain vähän väkevää imelyyttä. Pieni sellainen muistutus huulissa, että nyt on vahvempi sikari luvassa. Mutta silti tämä kokonaisuus mausta ei ole vielä sellainen mikään tajuntaa räjäyttävä. Mutta katsotaan, miten se kehittyy. Nenän kautta kun ottaa, niin on muuten ihan hirveän väkevä sellainen tymäkkä. Tämä alku nyt ei ole mikään kovin mukava, mutta tästä kun pääsee yli, niin sieltä voi tulla oikein hyvä sikari esiin. Mutta ihan lupaavalta vaikuttaa. Palaillaan tuossa puolivälin paikkeille ja katsotaan, mikä tämä on silloin. Aika vaisut savut, mutta todella vahva maku alkaa tulla. Todella vahva sikari. Mut katsotaan jossain vaiheessa tuossa puolivälin paikkeilla. Se on nyt tullut Alec Bradley puolin väliin. Tää on ihan mukava, tosi tymäkkä, vahva sikari. Mut ei kuitenkaan mikään sellainen ihan hirveän vahva aloittelijoiden ensimmäiseksi sikariksen välttämättä lähtisi suosittelemaan. Mutta tosi lepposa polteltava. Se kuitenkin muistuttaa aina aika ajoin, että se on voimakas tapaus. Palaminen ei ole ihan täysin ensiluokkaista. Välillä se meinaa sammua. Ei ihan kuitenkaan ole aina sammunut. Välillä vähän lisätulta. Savu jää vähän ohkoseksi. Mutta ei terva-ongelmia, ei sen kummemmin mitään. Makupuoli on vähän yksitoikkoinen. Se on joku reilu annos maata, johon on sotkettu poltettua ruisleipää ehkä vähän. Ja pippureita tietysti on paljon. Se robusto on mun mielestä ehkä vähän parempi. Ja no, siinä on tietysti se, että ne on hieman lyhkäisempiä. Vähän ehkä käy tylsäksi, mutta katsotaan, mitä loppu tuo tullessa. On tää nyt ehkä jo vähän yli puolen välin palannut siitä ainakin, mikä tästä on oikeasti poltettavissa. Mutta vaikuttaa sellaiselle, että ihan niin kuin pidempään illanviettoa roteva sikari menee siinä ohella. Jos ei tälle anna liikaa huomioon, niin tää on varmaan silloin paljon parempi kuin esimerkiksi nyt. Mutta puhutaan varmaan jossain 7 pisteen paikkeelle. Ollaan ehkä jopa vähän alle, mutta vähän päällekin. Katsotaan, tää loppu ratkaisee, jos se jotain intohimoisuuden merkkejä osoittaa, niin katsotaan sitten. Se voi olla aika hyvä juttu. AB on tiensä päässä ja kyllä täytyy sanoa, että hiton tylsä sikari. Makupuoli sinänsä ihan kunnossa. Hyvä roteva sikari, mutta aivan liian pitkä, kun ei tässä ollut minkäänlaisia mauvaihteluita sen alun hälyttömän tymäkkyyden jälkeen. Se on ollut sitten koko ajan tämmöinen tasapaksu. Melkein voisi jopa sanoa, että jonkinlaisen short robustona olisi ehkä toiminut paremmin.
niin tuota, olisi kannattanut katkaista tämä sikari keskeltä ja olisi saanut kaksi lyhyttä hyvää sikaria. Pisteet on tällä kertaa ainoastaan 6.60, että ihan hyvä, hyvin, suht hyvin toimiva, ihan kivan makunen, mutta tylsä, liian pitkä, pitkäveteinen. Nyt loppupuolella on vaikea sanoa mitään selkeitä makuja. Siellä on erilaisten pippureiden kavalkaadi edelleen jossain poltetussa maa-aineessa. Ehkä leipäisyys on vähän jäänyt sivuun. Mutta tulipa poltettu. Tämä oli nyt tämmönen. Ja kiva, kun kattelit tämän videon. Se on päättynyt. Ja me nähdään taas ensi videolla. Morjens.